granted. Next. Drop in a smoke. Enemy spotted. A. Drop in a smoke. Hey, vad har vi? Åh, vad då? Vad har vi? Your duty is not over. Human. That was unpleasant. Ei, mä kerron oon pystyt. Last player standing. Joo, nää osaa pitää hyvin nyt. They have courage, but no one is immune to fear. Toi sake pelaa tosi oudosti. Teppä vei musaken. Niin, mutta se on vaikea, kun ei oo ei juttele. Where are they? Joo, mutta se on ilman komissia vähän. Varsinkin näitten kanssa. My ult is ready. Spike down, mid. No mitä vittu? Joo. Tää on kirjoittu peli taas tänään. One enemy remaining. Match point.